tämä vlogi kertoo, mitä se Lean oikein on. Lean on ajattelutapa ja johtamisjärjestelmä, jossa on tärkeää ymmärtää asiakkaan tarpeet. Terve! Moi! Miten tämä meidän uusi Solanna valaisin oikein toimii? Aivan täydellisesti. Se on just sellainen, mistä keskusteltiin. Hyvä. Sen sijaan, että ongelmia ratkotaan sähköpostilla tai neuvottelutiloissa, mennään sinne, missä ongelmia esiintyy tai haasteita on, eli paikan päälle. Hei, nyt kun sattumalta hyvin sopivasti tässä olette, niin vaikka tämä on loistava kone, niin mulla olisi muutama kehitysidea. Joo, jatkuva parantaminen on Leanissa keskeistä. Lean on töiden vakiointia ja visualisointia. Käsittelemme päivittäin turvallisuuden, laadun, tuotannon ja henkilöstön asiat. Leanista ei ole standardia tai yhtenäistä teoriaa. Lean on pikemminkin tapa ajatella. Kun ymmärtää Lean-filosofian, niin siitä on apua päätöksenteossa. Ja Lean tähtää yhtenäisen kulttuurin muodostamiseen. Ja kulttuuri muuttuu vain tekemällä. Ja kun Leanissa tehdään parannuksia, niin ei lisätä vauhtia, vaan lyhennetään matkaa. Tässä olette saaneet pintaraapaisun siitä, mitä Lean on. Pääkohdat tulee vielä tässä.